Esittele itsesi ja koulutuksesi. No, minä olen nimeltä Tikkasen Esaa ja olen täällä kuusamolainen, mutta en kuulemma ole ikinä kuusamolainen, niin kun olen täällä syntynyt, mutta olen 2005 muutettu tänne perheen kanssa sen takia, että tuo vaimo on tuosta Salan Karhujärveltä ja 100 kilometrin päästä ja lasten mummolla lähemmäksi ollaan muutettu. Ja se oli yksi tärkeä painava syy, miksi me on Kuusamon muutettu. Ja toinen painava syy on tämä luonto, mikä on houkutti tänne, ja hienot maisemat ja se luonto ja urheilumahdollisuudet. Ja ollaan täällä nyt jo siihen 2015 asti asuttu. Olen koulutukseltani kemisti, filosofian lisensiaatti. Se on peruspohjakoulutus. Tosin en tee nyt kemistin töitä. Olen tuotantopäällikkönä Kuusamon uistimella tällä hetkellä, mutta on tämmöisten jätevesipuhdistamojen ja teollisen kemikaalin käytön ollut 13 vuoden kokemus, työkokemus. Mutta olisi. Eli ensinnäkin minä ihmetyttää, mihin tämä koko ympäristövaikutusarviointi perustuu, koska hanke vastaava ei vielä tiedä tai ei ollut se hyvässä, että mihinkä se koko rikastusprosessi, lopputuote, onko se tämä rikastettu vaahto vai sitten kulta, mitä tehdään. Jos kultaa liuotaan ja joutuu käyttämään natriumsyanidia, ja se on jopa 500 000 kiloa vuodessa, ja miksi mä tästä natriumsyanidista puhun nytten? Sen takia, että se on todella myrkyllinen aine. Esimerkiksi ihon kautta minun kokoiselle ihmiselle riittää 0,6 grammaa ja henki lähtee. Ja se ei saa missään nimessä esimerkiksi happojen kanssa reagoida, sieltä tulee syanidetyn happoa, joka on hengitysmyrkkyjä käytetty joskus näissä kaasukammioissa. Ja siinä nähdään, että miksi se pitäisi olla yvasta. Siinä on tuo merkki tuolla, missä kala kellottaa. Eli se on ympäristölle vaarallinen ja sitten on tuo pääkallo tuossa. Eli se on todella myrkyllinen aine ja tätä käytetään 500 000 kiloa vuodessa tai tultainen käyttöön, koska yvasta ei tiedä, että käytetäänkö vai ei. Ja sitten tämä on myös suuronnettomuuslainsäädännön alainen. Vuodesta 1996 on tehty tämmöinen EU-laki. Ja siellä on tämmöinen 17 artikla, joka kieltää tuotantolaitoksen, laitoksen, varaston tai minkä tahansa niiden osan käyttämisen tai käyttöönoton, jos toiminnanharjoittaja ei ole ottanut huomioon tätä suuronnettomuusriskiä. Ja ja miksi tästä puhutaan, niin tämä on esimerkiksi vuonna 2000 tuossa Romaniassa, niin tämmöinen kultakaivoksen syanidin seinä murtui, 100 000 kuutiota pääsi syanidionista jätevettä tuonne jokeen, Titsajokeen ja edelleen Tonavaan, ja sieltä kuoli koko eliölajisto. Nyt painettu on muotettu. Eli sen takia puhun tuosta natriumsyanidista ja lisäksi se on myös tarvitsee ottaa huomioon. Mulla oli tuolla edellisessä työpaikassa oli syanidia käytetty ja se on semmoinen, että meillä pitää olla lääkehappi koko ajan siellä. Ja sitten amyliinitriitti ampulli, että jos sattuu syanidionnettomuus ja lisäksi sairaanhoitohenkilökunnalla 10% natriumtiosulfaattia suonen sisäisesti, jos tämmöinen syanidionnettomuus sattuisi. Ja myös pelastuslaitos kävi harjoittelemassa siellä, niin mä en ymmärrä, että miten tämmöinen näin tärkeä asia voidaan kohauttaa. Ympäristöriski ja myös terveysriski, niin se jätetään kokonaan pois, kun ei tiedetä, käytetäänkö vai ei. Miten, mihin se koko hyvä perustuu. Lisäksi mä ihmetyttää tämä koko hanke ihan oikeasti, että jos maailmista 99%, niin sanotaan jätettä ja 1% voidaan hyödyntää. Ja sitä 1%, 96% on uraania ja 4% sitä malmia, kultaa. Niin ihan oikeasti, mitä järkeä siinä koko hankkeessa on?
ihan sama kuin perustaa tuotantolaitoksia, mulla tulee 99% sutta ja 1% on sitä kuranttia tavaraa, niin en semmoista yritystä kyllä perustaisi. Sitten siellä puhutaan helposta ja yksinkertaisesta prosessista. Useamman kerran on näissä yvätilaisuuksissa puhuttu, ja että heillä on tietotaitoja ja vesiosaamista, ja sitten se on se must-juttu, joka täytyy toimia. Ja sitten ne kerrotaan, että ne on yksinkertaisia, helppoja, tavanomaisia käytössä Suomessa ja Ruotsissa. Ja minusta tämä on ihan höpö ja valhetta koko asia, koska paperillähän se saattaa toimia nämä asiat aina hienosti, ja saadaan paperilla aina. Mutta käytäntö on sitten taas ihan erilainen, ja todisteita näistä helposta yksinkertaisista on kaikissa kaivosteollisuudessa ympäri maailmaa ja myös Suomessa, ikävä kyllä. Ja paperilla kaikki saa aina näyttämään helpolla, ja siellähän, jos paperilla tulee se 10-kertainen virhe, niin se voidaan vielä korjata, mutta jos se 10-kertainen virhe tulee tuolla käytännössä, niin se on sitten jo hankalampi korjata. Ja ettei vaan menisi siksi tämmöiseksi paperin pyörittelyys, niin mulla olisi tässä muutama käytännön esimerkki näistä helpoista ja yksinkertaisista menetelmistä, mitä käytetään. Ja odotapa nyt sotaan. Ne ihan ala. Tässä nyt on todiste, eli tämä Drakonilla Oriveden kultakauksen lähellä oleva alajalkajärvi on kokonaan kuollut, ja sen alapuolella oleva 5 kertaa suurempi peräjärvi on kuolemassa. Alajalkajärven vedessä on luonnonsuojelujärjestön mukaan muun muassa huolestuvia määriä terveellistä kadmiumia, joka on myrkyllinen ja raskas metalli. Ja nyt voit mikä painaa tuota kuvaketta. Katsotaan sitä alajalkajärveä. Eli kadmiumpitoiset on 5-100 kertaa EU:n vesistökeskiarvon normin yläpuolella ja 10-20 kertaa sitä maksiminormista. Ja lisäksi siellä on muita raskasmetalleja, siellä on nikkeliä, sivukivikasoista tulee nuo isoja ylityksiä, 200 mikrogrammaa litrassa, koboltista, kuparista ja sinkistä. Eli tästä johtuen siellä on se yksi järvi kokonaan kuollut ja toinen kuoleva järvi. Tässä on sitten Oriveden sivukivikasan maapohja, ensimmäinen laskeutusallas. Eli täällä nähdään näitä, miten siellä on ne vedet tuonne lammikoitunut. Ja sitten on metallisakka altaasta, eli se on tämmöistä hienopölystä, joka on tässä märkänä, mutta sitten kun se kuivuu, niin se lähtee pölyämään. Siellä on uraania 60-120 milligrammaa kilossa ja ylittää tuon säteilyrajan. Ja sitten Oriveden Natura Rotkolais alajalkajärven ja sedimentissä uraania 180 milligrammaa kilossa keskiarvon. Eli minä kysyn nyt, että onko tämä sitä vesiosaamista, mikä on kaivosyhtiön must-juttu, minkä ne osaa, niin minusta tässä on aika selvä todiste siitä, että se ei toimi. Seuraa. Eikö tästä? Paita tuolta. Minulla on vielä pikakuvakkeita tästä. Seuraava. Joo. Tässä on todiste 2 sitten. Sitten on Pammalassa Drakonilla rikastamo ja siellä Evolahdella. Nämä on otettu tämmöistä netti. Arvikkeleista, mulla on täällä nämä viitteet, niin siellä oleva Hannu Peltomäki on huolissaan vesistössä, joka Stornin rikastamo saa lisätä tuotantomäärää. Ja tämä on semmoinen rikastamo, missä tällä hetkellä 200 tonnia sitä malmia rikastetaan, ja ne hakevat ympäristölupaa 300 000. Eli Kuusamossa yli 2-kertaista määrää mietitään. Ja kysyntää, että siellä kalastajat on kertonut yksisilmäisistä silmittymistä kaloista, joutsenpoikia yleensä kuolee sinne, ja sitten ne suotovedet, mitä sieltä tulee, tihkuu koko ajan, niin sisältää nikkeliä, sulfaattia.
Ja lisäksi nämä, jotka ovat muistuttaneet, niin ovat huolissaan tässä arseenipitoisuudesta, koska se Huittisten jokisivun arseenipitoinen malmi lisääntyy jatkuvasti. Ja jos sitä vielä ruvetaan kasvattamaan sitä määrää, niin on syöpävaarallinen aine tämä arseeni. Niin tuo minä kysyisin, että miten se mä voisin täällä Kuusamossa toimia, jos tälle kaksinkertaiselle määrälle aiotaan tehdä tätä jalostusta. Ja tässä on sitten todiste kolme vielä. Tämä on Pirkanmaan luonnonsuojelupiiri tehnyt muistutuksen Vammalan rikastuun ympäristöluvan lupamääräysten tarkistamista ja liittyvistä selvityksiä. Eli tämä on tämän Pirkanmaan luonnonsuojelupiirin tämä Stormin rikastamo niin ei täytä ympäristöluvan ole mukaista. Ja täällä nyt luetaan rikastuma alueen vedet koko ajan poikkeuksellista, ei ole vaan kuten edettä, vaan se on ihan säännönmukaista. Ja varsinkin keväisen nurunsaaten pintavesien aikana näitä valutetaan sitten vesistöihin. Ja sitten se menee edelleen tuonne Koverojan kautta Ekojokeen ympäri vuoden. Ja sitten niitä puhdistamattomina lasketaan vesistöön. Ja tulosten mukaan siellä on sulfaattia, eli lähes 1000 kiloa päivässä tekee vuodessa noin yli 300 000 kiloa sulfaattia valuu sitä Koverojaa pitkin. Ja sitten nikkeliä lähes 400 grammaa päivässä. Ja ympäristöluvassa pitäisi pumpata sitä rikastushiekka-altaaseen näitä vesejä, mutta sitä ei tapahdu, vain pieni määrä. Ja sitten purkupaikastakaan ei ole tällä Pirkanmaan luonnonsuojelupiirillä minkälaista tietoa, että minne se puretaan. Ja useitten voimassa ympäristöluvan vastaisesti, niin siellä on tämmöinen rikastushiekka-altaa ympärysojaa ja sitä ei ole pidetty kunnossa ja se ei saa kerättyä sitä altaa vuotovesiä. Ja tässä sanotaan, että tuskin sitä voi edes ojaksi sanoa, kun se on siellä yhdellä puolella vain sitä rikastushiekka-altaista. Ja joka puolella on niitä vuotopaikkoja. Ja rikastehiekka-altaan vuodot ovat kertyneet lammikoksi altaan reunamille ja ympäri palunut metsiin jo vuosien ajan. Ja piiri haluaa kiinnittää lupaviranomaisen huomiota rikastamon saamattomuuteen ympäristöasioissa. Ja sitten minusta huolestuttaa tämä pöly. Täällä on puhuttu, että se ei leviä. Ei siitä tule mitään niistä pölyistä, että se on sitä rikaste hiekkaa, mutta niin kuin Virtasen Pekkarilla sanoi, niin se on hiesua, jos mä muistan sen oikein termin. Tai vielä hienompaa. Ja vielä hienompaa. Niin kuin tuossa kuvassa nähtiin äsken, ne linnun jäljet oli siinä hiekassa. Niin se malmin käsittely on rikastamalla pölyä jonkun verran, mutta se rikaste hiekka alta, kun se kuivuu se rikaste hiekka, niin se lähtee pyörimään sinne. Ja Stormin kyläkeskuksen asukkaat on valittanut, ja siellä on myös lapsia, jotka joutuu hengittämään tätä karsinogeenista, syöpävaarallista pölyä, joka on niin hienojakoista, että se menee tuonne keuhkorakkuloihin. Ja Trako myöntää, että sitä tapahtuu jonkun verran, mutta sitä tapahtuu kesäisinä, useina päivinä, vuosittain. Eli pääosa 70% rikastushiekkapölystä on hiukkaskolta niin pientä, että se voi päästä tuonne keuhkoihin. Ja siellä on tosiaan tämä arsinogeeninen arseni, joka on myös täällä Kuusamon malmissa. Ja lopuksi tämä ympäristöpiiri toteaa, että heidän mielestään tämä toiminta ei ole voimassaolevan ympäristöluvun mukaista ja toiminnassa on niin suuria puutteita, että uutta ympäristölupaa ei pidä myöntää, koska he hakevat vielä isommalle määrälle malmia rikastettavaksi. Ja heidän mielestään tämä ympäristölupahakemus on vajaavainen, niin siinä ei ole tuli huomioon vesien ja pölyyn liittyviä ongelmia. Niin minä kysyn, että onko tämä sitä kaivososaamista, mitä niin mainitaan IVAssa? Sitä vesiosaamista ja kaivososaamista, mitä he mainostaa. Ja ihmettelin sitä, että miten esimerkiksi toi ELY-keskus tai nämä ammattilaiset, jotka Rambolilta, niin eikö ole mitään väliä katsota, miten on hankkeenhakija toiminut näissä edellisissä hankkeissaan. Nähtävästi ei ole mitään väliä. Sitten jätevesien käsittely. Hyvässä sanotaan, on arvioita käsiteltävä ja vesistön johdettava prosessien määrä on 3 vuoden välin 300 kuutiota, eli se on noin 20 000 loka-autollista, 15 kuution loka-autollista päästetään suoraan vesistöön. Ja puhutaan hallitusta ja hallitusta laskusta, eli vedet lasketaan tämän vesikäsittelyn ja pintavalutuskentän kautta vesistöön.
Ja tämän pintavaloituskentän sanotaan esimerkiksi pidättävän sitä arsenia, siinä hyvässä sanotaan, mutta Oulun yliopiston tutkinto, kandidaattitutkinto, tuossa on tuo numero, niin esimerkiksi Kittilän kaivoksen pintavaloituskenttä ei tunnu täydeltä minä vuoden aikana, ei milloinkaan. Ja sitten jos ajattelee järjellä, sinne valuu koko ajan niitä metallipitoisia jätteitä, niin sehän kyllästyy se maa, ei se niitä ota ihan niin kuin jatkuvasti vastaan, vaan sittenhän ne lorona valuu sitä kaikkea yli. Ja siellä sanotaan, että erittäin hankalaa. Ja sitten vielä on tämä, että jäätyneen maan aikana se ei toimi ollenkaan. Kuinka kauan Kuusamossa on jäätynyttä maata? Onko 7 kuukautta vuodessa? Eli siitä ne holvahtaa sen jäätyneen maan yli sinne vesistöihin. Ja tämä on se menetelmä, mikä pidättää niitä metalleja. Ja minusta tämä koko itse on enempi tiedän tästä vesien käsittelystä, nyt on kokonaan ylimalkaisesti olkaa kohottaen koko Yvassa yhdellä kaavakuvalla tai kahdella kaavakuvalla, jotka on ensinnäkin ihan väärin. Niin jos tämä on se must-juttu kaivosyhtiölle ja vesistövaikutuksia on katsottu olevan merkittäviä siinä Yvassa, miksi näitä ei ole käsitelty siinä tarkemmin? Miksi niin kuin yhdellä väärällä kaavakuvalla, joka nähdään tuossa kohta, niin sanotaan vain, että se on niin kuin se meidän kaikkein, mitä me osataan ja miten ne vesistövaikutuksiin on merkittävä. Esimerkiksi jos katsotaan tätä heidän kaavakuvaa, siinä on tulee syöttövettä, poistetaan arseenia, poistetaan metalleja, poistetaan sitten vielä kipsisakka. Mitä näitä määriä ei ole sanottu, paljonko näitä tulee vuodessa. Ne, eikä kuvassa näy, että minne siinä lukee tekstistä, viedään rikastehiekka-altaalle, mutta ei puhuta määristä mitään. Ja sitten minä ihmettelin sitä, että sieltä tulee sulfaattia ja heillä sanotaan Yvässä suoraan, sulfaatin poistomenetelmän tehokkuus on huono. Eli se sulfaatti annetaan lurahtaa sitten sinne luontoon tekemään Kuusamon näitä sisämeriä sitten. Sitten meillä on tämä kuolleita meriä, että uusi matkaluvaltti. Eli sitten on laitettu optio, tämmöinen alumiinihydroksidi saostus, mutta se on optiona piirretty tuohon katkoviivoilla. Ja esimerkiksi Talvivaarassa joudutaan tämmöistä kääntävää käänteisosmosin laitteistoa ja se on jo kotitalouksiin maksaa tuhansia. Edellisessä työpaikassa puhtaalle vedelle maksoi vajaa 20 000, josta tehtiin tislattua vettä. Ja se on mainittu, mutta onko se suunnittelussa? Ja lisäksi Kittilän kultakaivoksella on sanottu, että yksistään tämä pH-tason pitäminen, koska jos ajattelet, että sinne tulee hirveästi niitä metalleja ja osa metalleista häiritsee toisten saostumista, osa saostuu eri pH:ssa ja saattaa kokonaan estää, että se ei saostu, niin ja pH laskee, kun se tulee sitä sulfaattia, niin miten sitä hallitaan? Onko sillä jotkut pH-mittarit? Ainakin edellisessä työpaikassa mietin joka aamu katsomassa, että tuleeko, me saostettiin nikkeliä, niin käytiin katsomassa, tuleeko sillä nikkelisakkaa. Jos sinne oli mennyt yöaikana vaikka sitruunahappoa josta kylvystä, niin se puhdistamo oli puoli päivää sekaisin. Ja sitten me soitettiin tuonne jäteveen käsittelylaitokselle, että nyt tulee 40 ppm nikkeliä, kun 10 oli raja. Ja ne pystyivät siihen reagoimaan, mutta minne nämä soitetaan sitten? Valutetaan se pintakäsittely tai sinne valutuskentälle. Ei ole puhelinta, minne soitetaan, nyt lurahtaa ja paljon sitten, että se menee sinne. Katsotaan tuo sulfaatti, eli sulfaatti kerrostuu järven pohjalle, kun se on väärin ottaa niitä pinnalta niitä mittauksia, kun se on siellä järven kylmässä vesissä siellä pohjalla, se sulfaatti, eli se pitäisi olla ottaa ja siellä hapettomalla alueella se sulfaatti sitten pelkistyy tämmöiseksi rikkivedyksi, joka on myrkyllinen, tämmöinen märänneelle kananmunalle haiseva kaasu. Ja yleensä ainakin tuo Talvivaarassa, kun on vapautunut, niin siellä on kalattomia alueita, eli ne kalat ei uskalla olla siellä, kun se tulee myrkyllistä. Ja se on jo yhden mikrolitra, eli tuo mikrolitra on 10 potenssiin minus 6. Ja pohjaeliöt kuolee. Ja sitten metyylielopa, joka kertyy kaloihin. Ja sitten kun se happamoituminen alkaa uudelleen, se lähtee takaisin kiertoon tavallaan se. Siellä tulee taas sitä sulfaattia. Eli se on tämmöinen kaveri, tämä sulfaatti. Ja tätä oli sanottu Yvässä, että se on maltillista tämä sulfaatin muodostus. Mutta esimerkiksi se syanidi otetaan ja käytetään sitä inkoprosessia ja sen syanidin tuhoamiseen, niin sitä syntyy sulfaattia. Se oli mikrogramma eli gramman miljoonas osa litrassa. Joo. Eli hyvin niin kuin, ihan näkymätön hitunen ja tätä se on kaloitettu.
Ja tästä nyt nähdään, mikä oli äskeisen Alajalkajärven sulfaattipitoisuus on mitattu. Niin nähdään, kuinka se lähtee, on lähtenyt nousemaan tuolla. Ja Itämeren sulfaattipitoisuus on täällä. Tässä on meren. Eli Suomessa nämä talousvesin sallittu sulfaattipitoisuus on 250 mg litrassa ja 500 mg on sitten WHO. Ja yleensä Suomen järvissä 15 mg. Tuo vähän varmaan riippuu, mutta suurin piirtein. Mutta jos katsotaan tässä Itämeri 600, joka on täällä, Pohjanmeri menee vähän yli tuonne 2000, Atlantti 2800 ja Persian lähti 4000 mg litrassa. Eli siellä tulee niitä niin kuin sanoin tuossa, sisämeriä. Ja oikeasti. Sahajärvistä, se on semmoinen Sahajärvistä suolaisia ja sitten silloin nämä kaikki tietää, että siellä ei mikään tämmöinen järvieliöstö voi elää ja tämä normaali kierto siellä estyy. Ja tässä on sitten tämä kaavakuva, mikä oli tästä vesien käsittelystä. Puhutaan hulevesistä ja muista. Niin täällä oli nyt se vesien käsittely, mistä minä puhuin äsken, oli noin sakat, mitä tulee. Niin tästä aika oleellisia tietoja puuttuu esimerkiksi. Entä jos sitä ei tulekaan sitä sakkaa ja se ei olekaan kunnollista se vesi, niin sieltä nuoli tänne. Missä se on se paluunuoli? Että jos ei olekaan sitä standardia käyttävää se jätevesi tai mikä sieltä tulee, niin se nuoli puuttuu kokonaan täältä. Minun mielestä tässä pitäisi olla paluunuoli, että käytetään niitä vesiä niin pitkään, kun ne täyttää ne luparajat. Mutta ei kuulemma tarvitse, vaan vain niin ylimaa, ei ole vielä tarkkoja suunnitelmia, mutta aika merkittäviä, jos tehdään ympäristövaikutusarviointia. Ja sitten tämä yleensä tämä korkearikkipitoisen rikastus eli allas, niin se on yleensä pahasti saastunut, että siellä on tosiaan sitä sulfidia, siitä tulee sitten tätä rikkihappoa. Ja esimerkiksi tällä Raahen kultakaivoksella niin näiden sekoitus on kielletty ja siellä on nähty sitä inkoprosessi kummassakin. Ja kalkkisaostuta tehdään ei vain kerran vuodessa, vaan jatkuvasti. Mutta silti on ongelma, että nämä koko ajan kasvaa ja kasvaa, niin sitten saasteiden määrä. Sitten kun se ei enää täydentä kriteeriä, niin se pitää se prosessivesi hylätä ja vaihtaa uusi. Ja sitten tuolla myös rikkipitoisista on korkean rikkipitoisin pumpattu takaisin tuonne, jossa ei ole sitä muovia sillä pohjarakenteessa, eli siltä saastuu entisestä. Ja sitten on tämmöisiä, katson Kittilän kultakaivoksen hyviä ja muita, mitä siellä on ollut ongelmia, niin alkuvaiheessa tämä rikastushiekka alta toimivat sen kiinteän aineen poistamisessa tehokkaasti, mutta jos ajatellaan, että sinne koko ajan sinne altaaseen tulee sitä kiintoainetta, niin sen tehokkuus huononee ja sitten se vesi menee lurahtaa siitä koko ajan yli. Ei se pysty ottamaan, kun siellä koko ajan tulee niin paljon sitä rikastushiekkaa. Ja YVÄssä on lisäksi sanottu, että tämä NRP-luku, mikä on pieni, eli todennäköisesti rikastushiekka muodostuu hapantavalumaan. Ja ei voida katsoa enää olla vedenpuhdistussykliltä vaadittava ominaisuuksella ja rikastushiekka altaalla. Ja minusta tämä kokonaisuudessa tämä kaivos vuotaa kuin seula. Joka paikasta vähän lirahtaa, ei ole suljetusta systeemistä tietoakaan. Matalarikkisestä altaasta tihkuu suotovetenä maaperään jopa 9200 loka-aaltollista vuodessa. Korkearikkisessä, missä on se 2 mm muovimatto, niin hyvällä tuurilla 160 aaltollista vuodessa. Olette, että siellä ei ole hirveästi reikiä. Ja sitten pitää muistaa myös se, että ne tihkuu siellä koko ajan, vaikka mitä tehdään ja maisemoidaan. Ja sitten se ei kestä kuin sen 100-300 vuotta hyvällä tuurilla. Sitten se hapristuu, että jos ei meidän elinaikana, niin kyllä se meidän tulevien sukupolvien sitten, niin se lurahtaa jossain vaiheessa sinne maaperään. Mitä minä ensimmäisenä ajoittaa hyvää lukemaan, niin minua järkytyin tästä, että mennäisi yöunet mennä tästä alkuainepitoisuustaulukossa liitteessä 2. Että, niin en muista sanoa, että kysykää, jos teillä on, ettei minä yksin puheluksi, jos on jotain, mikä ja koitan osata vastata tämän muitakin ammattilaisia. Niin jos, minä en tiedä, jos lähdetään katsomaan tätä alkuainetta, tämä on se juomasuon kultapitoinen vyöhyke, niin
siellä ensinnäkin pistää silmään tuo, että maksimipitoisuus arsenilla, mikä oli se syöpävaarallinen, 29 200 grammaa tonnissa, eli melkein 30 kiloa tonnissa. Ja keskiarvo on sille saatu sitten tuo 737, eli nämä on kairaustuloksia. Mistä sen tietää, paljon siellä oikeasti on? Nämä on vain niitä mututuntumaa sieltä, kun on kairattu. Entä jos siellä onkin enempi tuota arsenia, se on laskettuna tuonne 40 tonnin kuorma-auto, niin siellä saattaa pahimmalleen tulla 365 kuorma-autollista per vuosi, kun 500 000 tonnia vuodessa niitä siellä otetaan. Sitten siellä on isoja määriä rautaa, lähes 40%. Ja mitä pidettiin tämä vesistö hyvässä, niin siellä on se taulukoitu, mutta siellä ei puhuttu mitään raudan, sehän on myös raskas metalli. Käsittääkseni kalojen kiduksiin saostuu ja aiheuttaa sitten jotain kaloille kuolemaa tai muuta. Niin sitä on melkein 40% siinä, eli sitä tuleekin lähes 5000 kuorma-autollista 40 tonni vuodessa. Ja sitten rikki, mikä oli niin maltilliset rikki tai sulfaattimäärät, rikkiä hapettuu helposti sulfaatiksi, niin sitä on se 4400. Että ja minimissään sitten täällä näkyy tietysti jos keskiarvolla, mutta kuka tietää, mitä sitä oikeasti on. Ne on vain kairaustuloksia, mitä sieltä on. Eli nämä oli grammaa per tonni tai prosenttia tuossa taulukossa. Minusta ne on ihan hirveän järkyttäviä määriä. Voiko kysyä, että eihän tässä ollut kaikki alkuaineet vielä? Ei ollut, tässä oli vain pieni osa. Siinä on, tästä puuttuu vaikka kuinka paljon. Minä otin vain nuo kauheimmat. Niin, että mitä sieltä on mitattu, niin tässä on pitkänäköinen lista, mutta onhan näitä metalleja vielä on. On, siellä on kaikki, mutta tästä minä kävin nämä isommat, mutta niitä on ihan älytön määrä. Niin, niin on. Se on vielä, että sitten, että mitä tämä hyvässä on mitattu, niin itse asiassa siellä on luvanvaraisia metalleja, jotka puuttuu ainakin niistä vesilistoista, että se on sitten kysymys, että onko niitä selvitetty ollenkaan. Niin, aivan. Sitten tämä radioaktiivisuus. Minä otin tämä ei ole minun ammatti, en osaa tästä muuta, mutta huolestuttavaa, koska tämä on se uraanikaivos. Ja miksi minä sanoin tästä isolla, en hoksannut alussa, että miksi minä oli otsikko, oli isolla uraani, pienellä kulta, koska tämä on minusta uraanikaivos, koska mielikuva, kun sanotaan kultakaivos, on se, että Vaskolin kanssa niitä kiiltäviä kiviä siellä Lemmenjoella pyöritellä ja saa hienoja kultahippuja. Mutta kun puhutaan uraanikaivoksesta, niin mielikuva on aivan eri. Eli ihan tarkoituksella ei haluta puhua muusta kuin kultakaivoksesta. Ihmisen mielikuvat on aivan eri asia, kun puhutaan kultakaivoksesta. Moni kun tulee, menee kadulta kysymään, että onko hieno, kun on kultakaivos, niin se luulee, että siellä jostain otetaan kivestä semmoisia kultahippuja ja laitetaan. Tässä on hieno homma, mutta sitten sanot, että se on se uraanissa ja sitten sitä on se pieni prosentti siinä, että suuri osa on sitä uraania. Ja neliarvoinen uraani esiintyy pelkistössä olosuhteessa on neukkaliukoinen, mutta uraani hapettavissa olosuhteissa niin on herkkäliukoinen ja esiintyy vesisiä uraani-ionina. Ja sitten sä muistetaan, niin kuin Mika on puhunut, niin silloin ne säteilevät tyttäret. Eli nämä hajoamisaineet, radium, raadon, joka aiheuttaa keuhkosyöpää kallioisilla alueilla. En tiedä, onko Kuusamossa raadonia, mutta huoneihmisillä. Täällä on paljon raadonia ja ympäristöluonnonsuojelua. Ja hajoaa täällä tämä huone. Joo. Ja poloniumia ja lopulta sitten ei-säteilevä lyijy, mikä tulee. Ja tässä on näitä kuvaa tuolta esimerkiksi käynyt keuhkoröntgenissä 0,1 millisiiverttiä saa siinä säteilyä. Eli tuossa on noita saassa jo on suojauduttua sisätiloihin ja tuhannessa niin säteilysaaron hengenvaara, jos tuommoisia annoksia saa. Ja sitten, kun tämä koko kaivostoteollisuus ei se toimi Kittilässä, ei se toimi Kevitsassa, ei se toimi Raahessa, että kyllähän se toimii, mutta sen luonnon, jos ajatellaan sitä luontoa, mitä päästöjä, siellä on mitattu, ei Talvivaarassa, ei Vammalassa, ei Orivedellä, ei missään päin maailmaa. Ja sitten kun nämä myrkyt ja jätekasat, niin joka tapauksessa jäävät, vaikka kuinka ne peitellä ja maisemoidaan, ja sinne jää sateiden armoilla ja suotovesinä sitten tihkumaan meidän lapsille, niin no ihan oikeasti hirvittää tämä koko Koillismaa ja koko Suomen tilanne, että kuinka paljon tämä kaivos, onko tämä kaivoslaki niin vahva, että ihan tämmöisen tavan pullia, se on turha pullikoida sitä vasta, että se saa tehdä ihan mitä haluaa.
Ja Suomi on kohta reikiä täällä kairattu, tehdä uusia valtauksia. Että missä se menee se raja, ja sitten Itämerta suojellaan, tehdään tänne imeytyskenttiä mökille, että Itämeri ja saastu, ja sitten lasketaan tuonne 100 000 loka-autollista niitä jätteitä tuonne Perämereen, niin jotenkin se on niinku hirmu kaksinaismoraalista, että missä se menee se raja, että saako kaivosyhtiöt meillä sitä, milloin joku sanoo viheltä sen pelin poikki, että kyllä minun mielestä, jos laki on sanottu, että luvissa ei pysytä, niin silloin se peli pitäisi viheltää poikki heti. Näinhän se on myös tavallisille ihmisille, että jos ei luvissa pysty, se on lain rikkomista. Missä vaiheessa tulee sitten tämä ympäristörikosnimike? Eli nyt minun mielestä tämä Kuusamo, on koko, tämä koko Kuusamon tulevaisuus oikeastaan tästä tiehaarassa. Eli jokainen voi puntaroida siinä tieristeyksessä omassa mielessä, että mikä on itselle tärkeää, että onko nämä hetkelliset työpaikat 5 vuotta, maksimissa se 10 vuotta, sitten ne jää ne myrkyt ja saasteet sinne kapseloituna muovikapselin sisään. Vai onko se puhdas luonto ja kirkkaat vedet, mitä jää tuleville sukupolville? Kun molempia ei voi saada, pitää valita jompikumpi polku. Niitä kumpaakaan ei ikävä kyllä voi valita, mutta jompikumpi. Nyt ei voi olla enää minun mielestä, että EVVK ei voisi vähempää kiinnostaa, tai ei tämä mulle kuulu. Kuusamolaisten, koska tämä on niin tärkeä asia, että tehdään nyt niin semmoisia niin kauaskantoisia päätöksiä, jotka vaikuttavat meidän tuleviin sukupolviin. Ja minä kysyn tämältä, kumpaa luulette sitten meidän lapset ja lapsenlapset ja lastenlapsenlapset, niin arvostava enemmän niitä hetkellisiä työpaikkoja vai sitten näitä kirkkaita vesiä puhdasta luontoa, että kumpi se painaa siinä vaakakupissa enemmän. Eli näillä tiellä on nimet, näiden tien nimet on VE1 ja VE3, eli se on vaihtoehto 1 ja vaihtoehto 3, jos se karttuu tuonne. Ja täällä on sitten se vaihtoehto 0. Eli tässä me nyt puntaroidaan niitä, että kumpaako suunta me lähdetään. Lähdetäänkö me tonne, ehkä metikkö ne tietä, siellä on ne saastet, vai mennäkö me tällä luonnonarmoilla. Ja minun mielestä täällä on yksi ainoa oikea vaihtoehto. Minun mielestä minun navigaattori on laittanut tuo VE0. Minun mielestä se on se oikea tie, mitä kuusamolaisten pitäisi lähteä jatkamaan. Painoa vielä. Mulla ei ollut muuta, tässä on Kitkäjoessa kuva, kiitoksia. Jos nyt sitten kiitoksia. Otetaan kysymyksiä, ole hyvä, Pekka ja Seppo sieltä. Tätä olisi oikeastaan pitänyt kysyä jo keskiviikkona tai torstaina, mutta kysyjiä oli paljon aikaa vähellä kysymättä. Eli jos se tuote jalostetaan kultaan aikaksi ja käytetään syanidia, niin ilmankin mukaisen syanidia pitää vaarattomaksi hapettamalla, mikä on aika yksi kerran prosessi. Mutta tietääks kukaan täällä, että missä vaiheessa sitä käytetään, että tosin sanoa, että onko sitä syanidia jossain vaiheessa ja isoja määriä jossain altaassa, missä ne voi kannata ympäristöllä, tapahtuuko siellä välittömästi sen opettaminen? Joo, mä olen tähän Raahen kultakaivoksen. Kuka sä oot? Tohtori Jarina Tuulinen. Joo, biokemisti ja filosofian tohtori ja vapaaehtoisesti harrastuksena olen näitä kaivosasioita opiskellut. Tosiaan niin Raahessa on tämmöinen syanidiprosessi ja siellä niin se syanidi koetetaan hävittää heti siinä kun sitä on käytetty, mutta siellä on tällainen ympäristöraportti, niin kuin 2012 raportti, 2013 raportti ei ole tullut, mutta 2012 raportissa kerrotaan, että sitten on ollut prosessihäiriö, jossa se on vuotanut läpi se syanidi sitten sinne tälle puhtaamman rikastushiekan altaalle. Ja niin kuin käytännössä niin mikään teollinen prosessi ei ole 100-prosenttinen, että niin kuin jonkunlainen vuoto siinä on koko ajan. Ja lain mukaan niin syanidit on luvanvaraisia aineita, ja se on monikko. Et se ei olekaan yksi syanidijoni,
vaan kun se on metallin kanssa tekemisissä, niin sitten siellä on paitsi tämä syaniini, joka haihtuu ja tota, on silleen niin kuin nopeasti hengitettynä myrkyllistä, niin on myös metallikompleksia. Eli se reagoi tiukemmin tota, tiettyjen metallien kanssa sillä tavalla, että sepä ei sitä irtoakaan helposti. Ja nämä aineet on sellaisia, että ne on suhteellisen pysyviä luonnossa ja myös eliöiden myrkyllisiä. Ja kun puhutaan syaniinista ja tehdään hyvä syaniini kaivokselle, niin silloin pitäisi käsitellä kaikki syaniinit, koska kaikki syaniinit on Suomen lain mukaan luvanvaraisia aineita. Ja tosiaan sitten se prosessi pitäisi varmistaa sillä tavalla, että myös varauduttaisiin siihen virhetilanteeseen, että se meneekin pieleen. Ja niissä altaissa on syaniinia niin kuin jonkunlaisia määriä, mutta ilmeisesti niin tota, jos siellä kaivoksella ollaan varovaisia, niin tota, se on mahdollista, että se ei sitten niin kuin välittömästi niin kuin kenenkään henkeä uhkaa, mutta jos esimerkiksi jotkut linnut laskeutuisi sillä hetkellä, kun siellä on se käyttöhäiriö, niin tota, sitten saattaisi olla, että tulisi talvivaara tyyppisiä kuvia ainakin. Ja tota, sitten se on, että missä kohtaa se systeemi pettää, että jos se valuu luontoon ja siellä Raahessakin, niin siellä on mitattu niin näitä tota, tätä kokonaissyaniinia, joka sisältää ne kompleksit, niin sitä mitataan niin kuin siellä ympäristä kaivosaluetta silloin tällä. Ja se tarkoittaa, että todennäköisesti, että se on sieltä kaivokselta tullut. Ja tosiaan, niin tota, vaikka se ei ihmisiä tapaa sellaisenaan, niin tota, se on ympäristölle vaarallista ja tietyille linnuille. Ja tota, meillä on tota, Raahesta paikallisia ihmisiä ja voidaan ehkä saada tota havaintoja myös, että onko linnuille tapahtunut joskus jotain sitten tota siellä altaiden läheisyydessä. Ja tämä inkoprosessi, niin tota, se tuottaa syanaattia ja se pitää myös siinä yhdessä käsitellä. Diasyanaattia, ja ne on kaloille myrkyllisiä aineita. Ja ne virtaa siitä prosessista läpi ja näitä ei ole selvitetty. Ja sitten se prosessi tuottaa sulfaattia ja se sulfaatin määrä on merkittävä ja se myrkyttää sen prosessin. Ja se vaatii todella voimakasta sulfaatin poistoa ja se meni mieleen. Ja tota, sitten ammoniakkia tulee ja se on kaloille vaarallinen kaivosvesissä. Ja Kittilä ja tota, Raahe ylittää monisatakertaisesti niiden ammoniumnormit ja tota, se ulos tuleva vesi on kaloille mukaisesti. Ja Kittilä, tämä on tekniikka- ja taloussuotokentiltä, sitä jälkikentiltä kertonut, että siellä on kohonnut, että suonidipitoisuuksia on rajojen, että Kittilän kultakaivoksesta suonidi tulee ulos sieltä prosessista. Että löytyy tekniikka-talouden uutinen, mutta tässä oli Seppo Mustanen olevaa. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Alustaja sanoi tuossa, että yleensä kaivokset vuotaa kuin seula. Toisen iltana täällä hyvätilaisuudessa ei ole mahdollisuus sanoa, käyttää puheenvuoroa, sikäli kun olisi halunnut näistä asioista. Niin, tuota, siellä sanottiin, että tämä juoman ykkösvaihtoehto V1 on juomasuola ja se on vedenjakaja. Ja tuota, me käydään sitten, emme pidä se minä vedenjakaja. Se jakaa vaan vedet siitä Kitkäjokeen kahteen eri kautta. Ei se mikään vedenjakaja, se kyllä virheellinen tieto. Ja se on noin 3-40 metriä Kurtijärveä käydään tätä vesialuetta ympäri. Eli Hangasvaarassa, niin kuin me käydään sanotaan, on tämä kaivos. Ja se yli 60 hehtaarin rikastushiekka-alue, joka on siihen suunniteltu, se on suunniteltu pyöreälammin päälle. Pyöreälampi on pohjavesi purkautuma. Mä haluan vain nähdä sen tekniikan, millä se suljetaan, että kun se nostetaan 10 metrin penkoilla se rikastushiekka-allas täyteen, millä se estetään, että se ei sitten vuoda kuin seuraa. Siellä on satoja reikiä tuossa ympäristössä, joita ei varmasti tukita, se vuotaa kuin seuraa. Eli se tulee siitä vedenjakajalta nyt sitten vähän joka suuntaan, eli joka kylään, Säkkilään, Käylään ja Jokeen ja järveen. Eli siis se on totaalinen seura. Ja tässä oli vielä yksi kysymys sitten. Minä olen Tervo Juppe ja mä en tiedä, onko mä puhuta vai vastaan, että yritän vaan lukkea teitä, että tuota tulisi tietoa tavallaan, mutta tämä, että mitä tämä ympäristövaikutusten arviointi on, niin tuota, onko tässä ilmeisesti tarkoitus tehdä niin kuin koota näitä jotenkin sanoa jonnekin muualle, kun se on ihan sama, jos me poristetaan tänä keskenään, että tuota. Tästä tulee Kiskon viisat lausumaa ja paikalliset ihmiset ja eri yhdistykset. Ja siinä mielessä siinä on hyvä. Ja sitten tuota se, että mitä se vaikuttaa niin kuin tuonne jokkeen, niin se kiinnostaisi
enemmän kuin se, että sulla uhkakuvia, että mitä on jossakin tavalla, kun ei näytä millekään semmoisia puheita. Ei kun ne ei perustu mihinkään. Niin... No nyt tulee seuraavaksi mitattua tietoa, niin juomasuunta... Mutta ne vaikutukset kato, että on, mitkä ne esimerkiksi on siihen kinkajokkeen, niin ihan kiinnostaa. No nyt tulee mittaustuloksia. On viime kesänä, syyskesästä on tehty säteilymittauksia juomasuulla, jonka pohjalta on sitten otettu myös kivinäytteitä. Sitten sieltä on otettu kasvinäytteitä ja ennen kaikkea juomasuun louhoksesta on otettu vesinäytteitä ja sedimenttinäytteitä. Juomasuun louhoksesta lähtevästä suotoaltaasta on otettu kasvinäytteitä ja siinä vieressä olevasta lähteestä, niin kuin se on, kuten Seppo Mustonen sanoi, niin se on, siellä on lähteitä ja pohjavesi jänteitä ja tämä pohja pyörä lampi on yksi niistä, siinä on ympärillä myös lähteitä, niistä otettu näytteitä ja sitten siinä on ennen kaikkea otettu sitä juomasuun vierestä menestä ja mihin tulee tämä suotovedet suoraan, niin hangaspurosta on otettu vesinäytteitä ja sitten otettu kasvinäytteitä ja sedimenttinäytteitä, jotka se laskee suoraan Kitkajokeen, niin niistä tuloksista, jotka on otettu sieltä alueelta, niin jotka on Helsingin laboratoriossa niin esitutkittu ja sitten lähdetty kansainväliseen sertifioituun laitokseen tutkittavaksi, joka on tehnyt näitä ympäri maailmaa ja erityisesti Keski-Euroopassa tutkimuksia, niin, niin siitä tulee nyt tuloksia. Mä lyhyesti tuota häneltä kysymys, että missä tilanteessa Kitkajoki tuhoutuu tässä? Nyt tuloksen pohjalta sitten keskustelu ja sitten mennään Anne Jäkäläniemen esitelmä vielä Yva Ruotiminen ja sen jälkeen jatketaan keskustelua.